lasersäde tulee tuolta erillisestä yksikköstä kuitukaapelia pitkin ja se kohdistetaan kappaleen pintaan. Lisäaineena käytetään jauhemaista pinnoiteainetta, jonka lasersäde hitsaa siihen kappaleen pintaan kiinni. Esimerkiksi tässä on pari holkkia, joista nyt tiivistepinnat on pinnotettu. Niissä haetaan korrosion kestoa sekä liukuominaisuuksia tuolle pinnotteelle. Tässä on tämmöinen pienehkö männänvarsi. Siitä on pinnotettu tämä pinta noin 800 milliä halkasijaltaan. Kunnossapitokohteita. Tässä nämä komponentit on tarkastuksessa. Näihin on jo pantu kehite ja kuten näkyy, niin näyttämiä ei ole, eli pinnoite on virheetön. Erityistä LCC:ssä on jo pitkäaikainen kokemus, yli 20 vuotta. Nopeat joustavat toimitukset sekä innovatiivisuus. Pystytään pinnottamaan hyvinkin erilaisia komponentteja pienistä suuriin.